Shalom kaikki. Nyt on 24. maaliskuuta 2019 ja nyt täällä tapahtui todella uskomattomia asioita, yliluonnollisia, ja niitä tapahtuu useampi. Mä oon siis somerolla ja showkeikka on ohi ja miten kaksi settiä. Mun pitäisi tehdä jonnekin muualle niin kuin ihan tästä erikseen haastattelut, joku video niin kuin YouTubeen tai jonnekin, niin kuin mä oon tehnyt siitä, että mä kävin helvetissä 2015, mistä Jeesus pelasti, mutta mä jatkan kohta. Shalom ja Jeesuksen Kristuksen rauha kaikille. Ja mulle tuli sellainen valtavan syvä niin kuin rauha sydämeen. Puhuin kielellä, mä sain selityksen siitä, että mitä mä puhuin. Mä tuun kertoa tämän asian ja todistaa nää, mutta nyt ei ole oikea aika vielä. Eli mä en nyt kerro tätä vielä julkisesti, että mitä tapahtuu. Mutta sen mä voin sanoa, että Jeesus on Herra. Jeesus on kuningas ja voittaja. Halleluja, halleluja, Jeesua.